Perretina. Mitä täällä on liukas? Liukas pöytä perretina. No niin, jotenkin. No niin, moro. Moro, Reisi. Raze. Vähän tuota. VT on tuota hakemassa juomaa lisää. Kyllä skuffet se tuppi. Nopea livetus. Nopea live. Pari ollaan kohta lähössä, niin... Tämmönen pre-par... Siellä itse asiassa onko siellä... Joo, siellä jo bingo alkanut. Vittu vai missä tää on bingo, saatana? Voin mä ehkä baarista jotain livettä, mun pitää ladata puhelin. Vähän, mulla ei oo hyvää puhelin, mutta... No ei ne kotia. En nyt kotia. Kun mä oon tuolla äitin työpaikalla yötä, niin ei ne sinne. Ei ne kotia asti ainakaan pääse. No tää on tätä, kun nää opiskelijabileet järjestetään keskiviikkona, niin... Opiskelijabileet... meillä on tämmönen... siellä on semmonen niinku pukeutumisteema, se on niinku Ari. Ari-päätteiset sanat. Niin, mä oon kommari. Piti pukeutua aripäätteiseen sanaan, niin mä oon sitten kommari. En oo raiskari. Jep. Nyt olisi aika hyvä tässä, kun se on... Joo. Tulee paljon akkua, niin ei mitään pitkää tuu kyllä, mutta... No VT on Jari. VT on Jari Kari tai Ari. VT on Jari Kari tai Ari. Ootteko pari? No... Homopari. Sit just meillä on tämmönen niinku... Extra, niin... Ari-päätteinen sana, niin me ollaan homopari. Eli kommari, Jari ja homopari. Niin siinä on niinku kolme aria. Ironisesti, jos ette tajunnut. Eli kuuntelee hyperpop. Rasso kuuntelee Blade Hyperpoppia, Kukka ei kuuntele sitä niinku epäeroonisesti ja sitten... Minecraft Hyperpop 6. Eikä kuuntele, valehtelee vaan. Hyperpop 6 Minecraft!
Mä oisin se Antti, joka... Se Antti, joka ei oo... Puukyrpä Antti. Ei vittu. Ei vittu, on puukyrpä Antti. En kerro. Helvetti, en mä voi juua tätä. Mä olin jo humalassa. Voi vittu. Minkälainen ukko se semmonen on, joka ei kamppiinaa juo? Mä juon tarpeeksi. No. Itekin on paskalla nyt. Ei ehkä näytä siltä, mutta mä oon vessamöntti tässä. Vittu, sulla on gambino alkanut jo, eiku vittu bingo alkanut. No niin, ja täällä me ollaan striimaamassa. Voi vittu, meidän bingo meni, saatana. Niin juoppa noppeta. Voi vittu. Voit juo tän. Mä en juo. Mitä tää on? No, paska. Onko tää se tabaskokamppina sut? Ei, ei. Ei, kun paska. Semaatari. Tari vittu, Ari. Semaatari. Semaatari. Miten on semaatari tulla? Puhelin vielä turriin. Kestää hetki. Kona po. Voi vittu. Voi vittu, kona po. Olisin Ari, mä olisin Keke Vuorila, jos olisi mahdollista. Ei oo kämppä, mutta joku sinne päin. Lääkintämies. Jaa, että homo se haluaa olla. Miten? No,
kun täällä ei ole viikonloppuna ketään töissä ja toimistossa on sohva, niin siellä voi nukkua. Paitsi ei nyt ole vittu viikonloppu, vaan nyt on keskellä viikkoa, mutta toimistossa voi silti nukkua. Ei ole luultavasti esimiespaikalla. Ei ole esimiespaikalla. Perkele. Okei, baarilive. Ensimmäinen baarilive vittu ikinä. Mutta mulla ei oo vittu mun puhelin ei kestä vittu virtaa kahta sekuntia, että tää live on, me ei ehkä edes kerätä baariin, että tää on niin lyhyt live. Mun puhelin on niin paska. Näytä Esari. Mä näytän. Mä näytän. Mikä vittu sua vaivaa? Otahan musaa tästä. I won't.
don't drink, I don't cuss, I wanna ride on the front of the bus. I don't drink, I don't cuss, I wanna ride on the front of the bus. Yeah, motherfucker, what's up, nigga? Gangsta rap, nigga. Merci, Jami Faltti, Pirano Stampere. 2018. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Criminal, criminal. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Criminal, criminal. Mama, I'm a nuoria nälkäinen raas motivoitunut. Tavalla tai toisella ne hommat aina hoitunut. Kasvoi liian nopea, oli pyssyt ennen partaa. Ei valitettu himmas, muret painot on niin varmaa. Käytöstavat opetettiin meille skidinää. Silti melkein jokaisella pää vähän pipinää. Kohteile muita mitä haluut, et sun kohdella itse täällä päätät, metkö tuonne lava jonnella. Ei mitään levydiili edustava mama tiimi. Se on FGM, reellinen katto silmi. Ei olla frende ennen kuin me ollaan kätelty. Sydän kylmän siitä mitä nähnyt ja on kävellyt. Veropetos oli äijä vika vippi. Finland Gypsy Mafia, Suomen kovin klikki. Veropetos oli äijä vika vippi. Finland Gypsy Mafia, Suomen kovin klikki. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Criminal, criminal. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Mamma ja papa, aamme ila kopus kriminaale. Ilako pirados, normaalo kaalo chave. Sain jo nuoren oman elämän avaimen käteen. Ai mitä jäi mun käteen, sen sun silmä näkee. Äidit ei vuoda tyyneline, vuotaa hikee. Valoi siini siinä punasi, koitava tukku sikee. Kädessä oli itellä tykki, besola ja krippi. Ei elämä oo stikki, vaan se tekee susta kipee. Mamma ja papa, aamme ila kopus kriminaale. Ilako pos, pirados, normaalo kaalo chave. Mamma ja papa, aamme ila kopus kriminaale. Pisata vuotta, joka vuosi eteenpäin ja kärjitty tuota. Älä suutu suosta, jos suutu, suutu suota ite. Omi kättä sinne nousti sit suosta. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Criminal, criminal. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Criminal. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Criminal, criminal. Jos ei tossa ollut mun vittu show, niin ei mitään, mä tiedä. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Criminal, criminal. Black Flago Somali. No niin, vetä yhden se Black Flago Somali karaoke. Mä... jos siitä on karaoke. Perkele. Somali, somali, plaate. Tuki kaniga aama kabura. Karaoke. Kevit, ei täällä oo Spotify. Mä en ole vittu somali. Black Flago. En mä usko, et noin. Somali. Iskelemokka rauke.
Tubesta. Okei, maha. Somali, saatana, somali. En siedä roti, en siedä loki. Kesäblokki niinku Sahara. Haluan miss kirkkaus. Niin. Kos se on niin hoti, enkä tiedä miksi nää äijät tykkää esittää. Sun oikee elämä ei oo mitä ne näkee netissä. Hedari, Zidane, ne kysyy mut et miks mä oon niin vihane. Kos tää systeemi on niin likane. Silloin kun kuulee vroom vroom mä tulin sun pihalle. Broidu törkee päällä joka päivä. Se ei voinu lopettaa hiffasin tokan päivän. Eikä sitä estäny säitä. Me ollaan vitu somaleit. En ees vastaa väitää. Vitu somali, laiha eikä bodari. Niin vitu somali, ajeta vokral kolari. Niin vitu somali, tarvita aina bonari. Vitu somali, vitu somali. Iso otsa, vitu somali. Hävien jälkeen kostan. Vitu somali, banaani risin mukka. Vitu somali, aliman big bunda. Vitu somali, yeah. Somali, somalia vastaan. Vaik meidän pitäis kaikki toisia rakastaa. Oma koti talost, hoiko streppihan rastaa. Veli istu alas, sun isä kaiken maksaa. Bitch on somali, is illali. Mieluummin holleen, ku oisin baaris. En oo just se somali, homma on se vitu somali. Sori veli, se on mun mokani. Et sun friendi ja nolasi. Sun pitää rajoittaa, niinku Aladdin, ja don't worry. Venä on sun hetkeä, you don't gotta hurry. En kleimaa tota äijää, mut eskis se on 30. Mun huija sano, yks plus fisik busti röki. Vitu somali, laiha enkä bodari. Niin vitu somali, ajeta vuokral kolari. Niin vitu somali, tarvita aina bonari. Yeah, vitu somali, yeah, vitu somali, yeah. Somali, saatana! Laiha enkä, yeah. Thank you. Tää on rekvisiitta, en ikinä polta tätä. Teatteritupakka. Okay.
DJ VT. DJ VT. DJ. Merkele. Vitu somali, laaja enkä boderi. Vitu somali. No niin, vetäis joku vielä. No joku biisi, mä voin vetää sun. Tää on tää puhelin, sä voit kuvaa, mä voin ajan show. Laita biisi, kuvaa ja sitten... Ei mä kuvata, jos mulla on biisi. Ei, voit laittaa puhelimen tohon ja sit sulla on biisi. Laita tän puhelimen tästä silleen. No, okei. Minkä biisi? Laita ihan mitä vaan. Vaanko... I don't drink, I don't curse. Chatti nyt biisi, eka biisi. Mikä biisi laitetaan? ST, joku ST. STY. Joku. Toi artisti on ST. Sitten joku biisi. Tyson Fury. Tyson Fury, okei, okay, Tyson Fury. Ah, ST in the building. Tyson Fury. Mitä kun lähtee? Häh.
Ja. Mitä se vaan lähtee? Niin on varmaan. No, lähdetään siitä. Äijä meni... Vittu, ite menit mosaksi, kun meni tinttiin. Au, bitch. Jos kanttunut mennä mosaksi, olisi voinut mennä suoraan kersantiksi. Älä puhu viroa, en ymmärrä. Tää. Ei mitään. Minulla on vyötä tässä. Ai ei saatana! Toys of Fury make Okay, roll the drums. Voit olla kuvaaja, jos haluat. En mä halua. Kuvata niinku minua. Mua ei tarvitse naama. I just wanna smoke. That's what a man got to do. Meidän pitää ehkä kerätä nää vittuun tästä, kun mä en muista kuitenkaan sitä. En tiedä. Oksiu. Mä otan puolet ja sä otat puolet. Sä leivät semmonen puolet.
Sulla tuli vissiin tuli. Pitikö sitä baarin lähtiä? Pitäkö sitä baarille? Sitä naisia kohtumaan. Ja sitä naisia kohtumaan. Naisia kattomaan. Siltä baarilla. Voi perhana, hän lattia. Mä vien... Älä mennä vittuun. Hei, haloo! Mä vien repuun vaan. Voi. No niin, lähtäänkö sitä naisia kattomaan? Ei oo kuin auto on. Auto on nyt. On. Hei. Hei, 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 hei. Sitten. No mitä? Ei oo varmaan pitkä live, mutta kun akku loppuu tästä. Mutta jonkun näköinen. No päästä, kun mä mennään semmoseen vituun. Se baari ei kysy aina edes papereita, kun sinne kävelee. Sinne voi vaan mennä. Maksukortti jos vähän on. Ei, ootahan. Ota. Mä tän kyllä ovet lukko. Kato, siinä meni ovet lukko. Toi sattu nyt tossa kun tota avainta. Lämmin on täällä. On. Kajaanin yövalloitus. Tässä valloitus. Tänään valloitetaan Kajaani yö. Täällä on ensimmäinen op. Op tulee vastaan. Ensimmäinen boss. Ei oo op. Oho, se pysähti. Mongas tilanteet. Melkein kuoli. Mongas tilaan. Melkein kuolin. Vakka. Katsokaa kaunista Kajaania. Katsokaa. Vittu ei näy mitään. Mitä helvettiä. Okei. Perhana. No varmaan sulla sille pitu puhelimen kuoret tiellä. Mä just nostin nekin tieltä, että näkyis, mutta ei näkynyt. 50% akkua, kyllä me saa ihan decent live, kyllä me saa ihan ok live. Baariin kyllä keretään, että... Ei me mennä vielä 96, me mennään ekana kulmaa ja sen vikana on 96.
Sitä paitsi 96 on vissi mennyt konkurssiin, niin ei sitä pysty kyllä menemään sinne. Kulmassa olisi ollut bingo, mutta vittu kun se on jo alkanut tunti sitten. Me ollaan vähän myöhässä. No vittu, viimeinenkin bingo meni silleen, että vittu... Kun aloitettiin, niin se oli jo loppunut. Tälleen. Älä vettä. Mikä bingo kuule? Mikä saa? Ei mitään tommosia. Kristittyjen koulu. Kristittyjen koulukunta. Se on katolilainen Putinin kirkko. Oho! Liukassa. Tää on eri mallu. Tää on animoitu. Live-animointi. Nyt tulee joku. En tiedä kuuletteko, mutta siellä oli ämpärin kokoinen turbo. Näy! Miksi tää etukamera ei näy? Nyt lähtee. Keulii. Ai. Mä oisin keulinu. Faneja tulee vasta. Eiköhän oo kysyä yhteiskuva. Sillä on popkuitsi. Mikä on Audi? Audi Q. What Audi? Mikä Audi tää on? Mikä Audi? Ei se käänty. Voi perkele. Muistakaa, jos poltat tupakkaa, niin otatte ne tupakin tumpit talteen taskuun, että roskaa sitten. Nielenne, no. Ei siitä sen enempää. Mitä tilataan baarissa? Mitä tilataan VT:lle? Coca-Colaa VT:lle, mitä mulle? Mustikkashotti, ihan paskavalinta. Maito vedellä. En oo ennen kuullu. Voi olla jopa hyvä. En oo maistanut. Ei oo paska. No on se paska, kun me oon maistanut sitä. Liian imelä. Vodka Red Bull. Liian vajufella. No eikö se ole streamin sääntö, että se... Tekila, joku tekila. Kyllä. Se tilataan, mikä sanottaa streamin chatissa. No mitä ne sanoo ekana? No kun ne sanoo vittu tämmösiä alkoholittomia juomia. No voin mä mustikkasoti ottaa ja VT voi ottaa Coca-Cola. Olisiko siellä biljardipöytä vappana, niin voitais kuule vettää siinä setit. Jos sillä on, niin pilissä sit. Onko bingoa varmaan, en tiedä. Onko on bingoa vielä? Tuolla oli taas faneja. Faneja meni. Keskellä tietä. Kuten kuninkaat kävelee. Tais olla kuningattari. Ei kun me. Me kävellään nyt. Ei ne kävely keskelle. Okei.
Simppele. Tässä on luotikuja, jossa saattaa saada luodista. Pitää olla sit varuillaan. Mullakin on itellä luotiliivit alla, että kyllä ne yleensä onneksi ampuu bodyshotteja, että ei käy huonosti, kun on vaan varautunut. Siellä on luotikuja. Ei oo vittu luotikuja tämä, kun tämä on 96. Paska vittu kujaa saatana. Se 96 on mennyt konkurssiin, kun se oli ennen vitun paskamesta. Ois kannattanut jäädä sinne lyönnyruotin karulle. Tossa on luotikuja. Tossa tulee kohta luotikuja. Now we entering luotikuja. Pitäisikö kysyä englanniksi, että onko tää luotikuja? Is this Bullet Street? Oho. Mitä? No kysy sä. Ei yritä. Fani kokous vissiin täällä. Ei oo narikkaa. Biljardipöytä on täynnä. Okei, viimeinen chance. Mitä tilataan? Coca-Colaa, eikö se ole? Vika chance, mitä tilataan? Coca-Cola VT:lle. Mulle mustikkasotti. Pieni vaan. Samasta joo. Pieni vai iso? Pieni. Samasta. Mitä helvettiä? Mä tarvin puhelimen täältä. Miten se maksaa 7 €? Se oli varmaan virhe. En mä oo ryssä, mä oon... Tämä... Sanonne. Mä oon kommari. Kiitos. Maksoit se jo? Joo, se oli 7 €. Miten se oli 7 euroa? Skämmättiin baari, miten? Laitahan kippusta siihen. Kiitos. Kukka. Ei tainu bingoa enää olla. Ei varmaan. Mikä vitu kuvaa se tuollakin? Hyvä sanavalinta, joo. Ai niin, sori.
Corner. Siis oli ilmanen, tai niinku ei narikkössä ei ollut ketään, niin tänne voisi kävellä kuka vaan. Niin käytännössä ilmanen juoma, kun narikkaa maksaa 7 euroa tyyliin. Kuin se meidän tilaus maksaa 7 euroa? Joo, en mä tiedä, Me sekoitettiin se, niin saatiin ilmanen juoma siihen. En tiedä. Näkyykö, ketä meillä on kahtojia siellä? Sanokkaan terve vaan. Nikki 35 on tulos. 52 jää pokkers. Eiköhän se näin oo. Nikki on kuitenkin tulossa, niin. Jep. Modi te. Älä kun vaan mennä, mä oon introvertti. No kaukaala! Mitä oli? Hanasiiveri ja kiitos joo. Hanasiiveri, opiskelija olemassa. On jäitä. Joo, kiitos. No nyt on pepeeka, eikö ookki? Mikä muuta? Pepeeka ukko. Mikä songrequesti laitetta? Hän ei kuule, mutta vastaan kyllä. Tänne baariin, mikä songrequesti? VT sanoo songrequestista. Sano, että songrequesti D1 Dani Rehulaboy. D1 Dani Rehulaboy. Minä douptaa, että niitä löytyy semmoinen. On Spotify, se on Spotify. Mä tiedän. Mä voisin ottaa kanssa. Avaa se puhelimelta. Tän piti olla rockibaari ja täällä soi poppia, jumala. Joo, en vittu kehtä kyllä kysyä täällä, kun en täällä mennä. Soi tällä hetkelläkin poppia, sitä mä just meinaa, ihan sama. Siinä se on. No niin, VT kysyy. Voitko laittaa suicide konas? Mitä? Ei mitään. Onko pakko laittaa tämmönen? Ei oo, mut laittakaa parempi biisi, vittu Nikke toi. Laittakaa joku, tämä on rockhouse. Tämä on rockhouse, laittakaa rockhouse musiikkia. Tää on paska biisi, haistakaa vittu paska. Paskabi. Niin, tulee vittu angry mobia tappaa meidät, saatana.
No laita. Apulanttaa, mitähän sille? Oltan avappaseen, niin mä kato. Pahempi toistaan, kompekin laita joko. Joku apulanta. Vaikka joku terää, ihan paitsikassa. Terää, ei se näy siinä. Terää. Toi biljan ripöltä on pöllitty. Terve, saisiko tämmöstä? Requested. Sanokas joku hyvä drinkki, mitäs mä tilaasin? Sulle vois sopii tuo Mango Madness. Sanokas te alaikäiset rittuu hyviä drinkkiehdotuksia siellä? No oliko se vitun Nikke tulosta tänne vai ei? Helvetti! Kyllä, jos mies sanoo, että se on tulossa, niin sitten se on tulossa. Onko se tulossa? Hyvä, olet tulossa. No kohta puoli nähdään. Et oo tulossa. Se monimutkaistaa asioita. Monimutkaistaa asioita nimittäin. Minkälainen pillu ei tuu silloin kun luvattaa, että tullaan. Sex on the beach. Okei. Okay. En oo ikinä juonut. Voisin mä ottaa. No missä Nikki ite assu? Lähempänä Turkua, eli persereikää. Las Vegas, no meidän näkökulmasta se on aika perseessä. Mitä pitäisi tehdä? Puhukkaa tyttöön. Okei, ettei lähtee. No vittu, mä otin sen Coca-Colan, niin sä voit mennä puhumaan tytöön. Mä tein viimeisen haasteen. Oikeastaan mä teen kaksi myös. Se on ihan mahdotonta, kun kukaan ei oo yksin täällä.
Mitä helvettiä, että kuvittelette, että vittu introvertti lähtee puhumaan jollekin. Anyway. Nössö paska, pillu. Jos joku olisi yksin, mutta se nyt olisi mahdollista, niin sitten voisi mennä. No joo, siis pillua voisi ottaa, mutta koti ei ole siivottu tällä hetkellä, niin... No käy vaan ulkona. Katsotaan, onko siellä tyttöjä. Mä voin mennä tänne nariin. Jukettään täällä. Nopeasti katsottuna ei tulla kyllä ollut hyvän näköisiä köön, mutta eipä sen jossain nurkassa joku. Joo, pitää olla. Tuli viisi mieleen. Jos me puhutaan miehille. Niin kuin mies miehelle, niin. Jos sitä miehille menis puhumaan. En kyllä voi allekirjoittaa. Oliko se Nikki tulos? Onko Nikki tulos? Se on 2-vuotias. Kerran lymii tuolla käytävällä. Vittu, miksi me miksattiin bingo? Hullu kontentti. Voi vittu. Siellä on 2 hetesäkköä tänne ruumiita tuolla. Tuli vaan pelaa biljardiin. Olisi yhden biljardipeli ja sitten voisi vetää 96 on the dance floor. Yes, loppuu virta ja no ei ihan vielä. Hetki. En tiedä. Kannattaisiko tässä vaiheessa olla Let's go.
Milloin alkoi? Milloin alkoi 96? En mä tiedä. Oliko se 10? Sitten kuka? Koska se olisi kohta. 24. Pysikö tuossa 10, joo. Elikkä 10 minuutin. No sinnehän mä... kannattaa mennä jo odottaa, jonottaa. Joo, varmaan. Mennään. Teikö vitun paska mennä kumpuun? Saatana. Joo. Ei mennä, kun mennään tommoseen toiseen baariin. Tai enempi yökerhoon. Vittu nightclub. Yökerhoon. Siellä on... Siellä kulma jonno, joo. Jatkopaikka tällä. Täällä on jo nyt jono, vaikka ei ole kello 10. Virta ei kestä kyllä tai jonoa jälkeen aikaan. Ei vitus, mä tarjon sulle sisällä. Tää on uskonto. Ei to mistäkin. Mä voisin nostaa sen luonteelle. Siis mitä vittu, en mä nähnyt taiteena tänne. Jonotus operationi. Etukomera ei toimi. Pitäisikö mennä? Mennäänkö vaan jono ohi? Ei mennä. Lawful good. Ei ku esitetään, että ollaan jotain porukkaa, josta mennään vaan tosta ohi. No ei vitus. Mennään niin. Se on aina vaan 10 minuuttia. Se on ohi. No niin, tule. Tuut mun takana. Oot vaan aika mun noloa, jos menet yksinään. Ei kiinnosta, tuut mun takana. Koska mä oon vittu law abiding citizen. No niin, tuu mun mukaan. Mä oon law abiding. Tuu mennään vaan tohon... Tuon porukan sille väliin. Law abiding citizen. Tuon porukan väliin. Mä oon law abiding citizen. Ei ne mieti mitään. Law abiding citizen. Ei sun tarvi olla mikään, kun sä tuot vaan mun turvamiehenä tuossa on mukana. Lakia noudattava kansalainen. Hei. Tarjoa sulle 2 juomaa, jos tuot. 2 juomaa. 14 ei. Euroa. Ei. 3 juomaa tarjoan. Se kyllä kuuluu mun budjettiin tälle illalle. 3 juomaa. Kuuluu mun budjettiin. 4 juomaa. Kuuluu budjettiin. 5 juomaa. Kuuluu budjettiin. Saat 100 euroa, jos tuut. Kuuluu budjettiin. 200 euroa. Kuuluu budjettiin. Saat 10 tonnin mun opintolainen. Kuuluu budjettiin tälle iltaa. Mä menen yksin tonne. Jää sä tänne oottaa. Mene. Mä menen yksin tonne. Tuu sitten mukana. Täällä on sopiva veli. Kukka huoman mitta. Näin sopiva veli löytyy täältä.
Näin. Olipa vaikeet. Voi vitu VT. Tässä oli näin hyvää väliä. Nää kuuntelee Kostia täällä. En varmasti sano moi. Voi vitu VT. Mä haen sen VT. Mitä? Pitu veette. Tää on teidän biisi. Juhatatte vaan puuta. No niin. Tällä on niin hyvää väliä. Tää pari on ees vielä auki. VT, tuu tänne! VT, täällä on hyvä väli! Se tietää kuka on VT. Striimi on päällä, niin siitä mä tiedän kuka se on VT. Kuka luki? Ei vittu. Tää live ei muuten, emme keretäis tonne baariin, mulla loppuu virta kohta, mutta... Oi vittu. Tässä on niinku ilmanen väli vittu. Kattokaa tää, eiku... Tähän voi soluttautua. Vittu, missä se on se jätti? Tuu tonne! Tulla vitu ilmanen väliin! Tule nyt! Tule! Sinne voi vaan tulla! Mennään tämän jonopaikan sen! Mä lähen kotia vittu täältä. Mä lähen vittu kotia. Tää ei oo just kotiin. Snowstorm. Snowstorm tuli. Mäkin hakkaisin to. Pitäisikö hakkaavan toi ei. Vittu, kohta loppuu virta mut. 10%, nyt loppuu kohta verta. Jos mä hakkaan sen äijän tähän liveen loppuun, niin... sitten eiks tää on ihan hyvä live. En oo jugi pelaa. Älkää tulko, ei tarvi tulla kattoo, kun mä hakkaan tän äijän tosiaan, että... No etkö päässyt? No pääsis! Minä seisoin siellä vittu 4 minuuttia vittu. Siellä on semmoinen 2 metrin väliin. Voi vaan kävellä. Vaikka nytkin voidaan kävellä sinne. No niin, mutta mä oon low abiding citizen. Tässä ei oo mitään lakia. Tää on vittu lammas satanaa NPC-laki, jonka oot keksinyt itse tähän. Okei, koot loppuu virta. Mä hakkaan tää äijä. Mä hakkaan tää äijä tähän liveen loppuun. No niin, mennään tonne vittu.